Kasvava yritys tarvitsee markkinointia ja lähes aina kumppanin sen tekemiseen. Kun perustat yrityksen tai toteat, että on aika laittaa uusi vaihde silmään markkinoinnissa, mistä lähteä liikkeelle? Oikean markkinointikumppanin valinta on järjen ja tunteen tasapainoilua. Hyvän toimeksiannon tekeminen ja oikeiden markkinointitoimenpiteiden valinta sen sijaan perustuu aina faktoihin. Näihin teemoihin meitä vie tänään Aihio Digitalin Oskari Ilomäki. Video on toteutettu osana Euroran Resilience-hanketta, jota rahoittaa Interreg Baltic Sea Region. Tervetuloa, Oskari. Morjesta vaan ja kiitos kutsusta. Kiva olla täällä. Joo, kiva kun saatiin sut tänne. Hypätään asiaan. Miten valita se oikea markkinointikumppani? Kyllä. No kaikkihan lähtee tietysti liikkeelle siitä, että mitkä on sun omat tavoitteet ja mitä sä itse haluat. Eli ihan ensimmäisenä, ennen kuin lähdetään siihen markkinointitoimiston valintaan, meidän pitää tietää itse, mitä me halutaan ja sen jälkeen, mitä meidän asiakkaat haluaa. Koska on hyvä ymmärtää se, että mitkä on ne omat liiketoiminnan tavoitteet, mitä sillä markkinoinnilla halutaan saavuttaa. Kun me tiedetään itse, että mitä me halutaan saavuttaa, niin me voidaan sitten miettiä se, että mitenkä niitä lähdetään viemään ylipäätään eteenpäin. Okei. No niin, miten päästä alkuun? Mistä löytää ne vaihtoehdot? Kyllä. No, sit kun sulla on tavoitteet, esimerkiksi sä haluat saada näkyvyyttä, että sä myyt esimerkiksi nyt puutarhakalusteita, niin sä tiedät, että puutarhakalusteita etsitään esimerkiksi verkosta, ja sä oot mahdollisesti itse päättänyt, että okei, niitä verkon kautta etitään, niin pitää miettiä ne tavat ja toimet siihen, että mitenkä se homma lähtee liikenteeseen. No, kun sä tiedät, että me halutaan nyt markkinoida, ja me halutaan markkinoida Googlessa, niin sen jälkeen me lähdetään määrittämään, että no ketkä ne firmat on siellä Googlessa, jotka niin kuin voi tätä palvelua toteuttaa. No ensimmäisenä on hyvä tutustua 3-4 sopivaan vaihtoehtoon. Että ottaa 3-4 vaihtoehtoa, kenen kanssa lähtee tätä palvelua niin kuin viemään eteenpäin. Kun sulla on se tavoitteet, selkeä ajatus, mitä sä haluat, niin sen jälkeen sä lähdet kartoittamaan. Ja sopivia kumppaneita nyt voi kartoittaa esimerkiksi internetin ihmeellisestä maailmasta. Ja kun sä oot saanut ne omat oikeat vaihtoehdot, esimerkiksi 3-4 vaihtoehtoa, niin sit me lähdetään siihen ylipäätään, että miten sitä markkinointitoimistoa valitaan. Okei. No mitä mun pitäisi sitten kysyä siltä markkinointitoimistolta? Kyllä. No ensimmäisenä selvitään, että mitkä on sen markkinointitoimiston referenssi. Eli kenen kanssa se on tehnyt yhteistyötä ja minkälaisia tuloksia ne on saanut. Esimerkiksi jos sä myyt puutarhakalusteita, niin kysy siltä markkinointitoimistolta, että ootko sä tehnyt tämmöistä ennen. Ja sitten kun ne sanoo, että joo, no oonhan minä. No kerropa mulle, että minkälaisia tuloksia sä oot saanut ja näytä ne mulle. Sitten me ollaan päästy siihen tilanteeseen, että me ollaan ehkä niistä 3-4 ehkä saatu puolet pois, kun me ollaan huomattu, että ne ei ole toiminut vastaavalla toimialalla ollenkaan, jolloin niillä ei ole kokemusta aiheesta. Tai sitten toinen asia ne on tehnyt, mutta niille ei ole näyttää niitä konkreettisia tuloksia. Et pitää aina ymmärtää se, että minkälaisia tuloksia sillä työllä voi saada. Ja. Eli ensimmäisenä, kun sä saat ne firmat siihen, pyydät ne referenssit, sen jälkeen pyydät niitä tulokset. Ja sen jälkeen päästään siihen mielenkiintoisimpaan aiheeseen. Eli seuraava vaihe on se, että kysy niiltä, että miten niitä tuloksia tehdään. Että mitä siihen palveluun konkreettisesti kuuluu. Okei. Okay. No niin, miten toi markkinointitoimistojen hinnoittelu, mihin se perustuu ja mitä siinä pitää osata katsoa? No just näin, markkinointitoimistojen hinnoittelu on lähestulkoon aina tuntihinnoittelupohjaista. Että voisin sanoa, että 85% markkinointitoimistoista on tuntihinnoittelupohjaisia. Ja teitä tietysti kiinnostaa, että no minkä hintaisia ne on, niin se on siellä 80-160 euron tuntihinnassa. Ja jos me mennään, mitä etelämpään me mennään, niistä kalliimmaksi se hinta yleensä menee. Ja mitä pitempään firma on toiminut tai mitä isompi se on, sitä isommaksi se hinta yleensä menee. Ja sitten taas se vaihtelee aika lailla sen yrityksen koon mukaan. Mutta kun mietitään sitä, että mistä se hinta koostuu, niin meidän pitää ymmärtää se, että mitä on se palvelu, mitä se yritys sulle tarjoaa. Sitten kun sä saat sen palvelun hinnan,
että se palvelu maksaa esimerkiksi 500 euroa kuukaudessa, niin me voidaan tästä arvioida, että tämä työtehtävä pitäisi tehdä noin 5 tunnissa. Niin sitten meidän pitää ymmärtää, että mitä me sillä 5 tunnilla saadaan. Eli konkreettisesti ymmärretään palvelun sisältö, mitä asioita joka kuukausi tehdään, jotta niitä haluttuja tuloksia voi tehdä. Eli pala kerrallaan lähdetään niin kuin liikenteeseen siihen konkreettiseen aiheeseen. No, kiitos. Toi olikin hyvä konkreettinen kuvaus siitä, mitä Kyllä. se tuntihinnoittelu sisältää. No, miten yritys voi valita ne itselleen parhaat tavat mainostaa? Mistä pitäisi niin kuin lähteä liikkeelle? Kyllä. Kaikki lähtee aina sieltä yrityksen asiakkaista. Eli jos mä esimerkiksi myyn puutarhakalusteita, niin mä voisin miettiä, että ketkä niitä puutarhakalusteita sitten ostaa ja missä ne kohderyhmän yritykset sitten, yritykset tai konkreettiset kuluttajat sitten hengailee. Eli lähdetään määrittämään sen pohjalta, kun me tiedetään, että mitä ne meidän kohderyhmän yritykset tekee. Jos ajatellaan vaikka joku hyvä konkreettinen esimerkki siitä, että meillä olisi vaikka teollisuusalan firma, että me tarjottaisiin esimerkiksi niin kuin hitsausta ja vastaavaa palvelua. Ja sitten me voidaan kuvitella sitä, että mitä ne hitsausalan niin kuin henkilöt siellä tekee, ja sitä kautta me voidaan määrittää niiden mielenkiinnon kohteet, ja sitä kautta me määritetään niille oikeat markkinointikanavat. Että jos ajatellaan nyt vaikka, että me tarvittaisiin sinne meidän teolliseen firmaan vaikka lisää niin kuin työntekijöitä, ja me mietitään, että no mistä ne työntekijät löytyy, niin varmasti ne, jotka on siellä 30 vuotta ollut töissä, niin ne ei välttämättä esimerkiksi ole siellä sosiaalisessa mediassa, mutta ne juuri valmistuvat noin 20-vuotiaat henkilöt luultavasti on siellä sosiaalisessa mediassa, ja silloin esimerkiksi se sosiaalinen media voisi olla sopiva paikka tavoittaa niitä uusia työntekijöitä tälle yritykselle. Et ihan niin kuin, jos mä yksinkertaistan, niin ymmärrä, mitä sun asiakas haluaa ja missä se sun asiakas viettää aikansa ja ole näkyvissä siellä. Eli esimerkiksi jos ajatellaan, että myytäisi vaikka palveluita senioreille, niin sitten voidaan ajatella, että seniorit luultavasti joka aamu lukee aamulehden, niin silloin se printtimarkkinointi voisi olla hyvä vaihtoehto. Tehdään sinne lehteen mainos, jolloin me saadaan se meidän koko kohderyhmä kiinni. Sieltä konkreettisesti. Joo, just näin. Sitten kun on valittu se mainostoimistokumppani ja ollaan jo mietitty myös ehkä niitä, että no nämä on meidän kanavat markkinoida, niin sitten pitäisi tehdä sille se toimeksianto, että nyt ruvetaan tekemään. Kyllä. Meillä on vaikka tällainen kampanja tulossa, niin mistä hyvä toimeksianto mainostoimistolle koostuu? Kyllä. Eli kerro mainostoimistolle sun tavoitteet, kerro mainostoimistolle sun kohderyhmä ja kerro mainostoimistolle se sun kilpailuetu. Että se markkinointitoimisto, joka myy ja markkinoi niitä sun palveluita, niin sen pitää myös ymmärtää se, että mikä on se just sun yrityksen kilpailuetu, jotta se voi markkinoida sitä parhaalla mahdollisella tavalla. Eli ne on niinku ihan ne peruskivet, että mitä me halutaan, kerrotaan sille markkinointitoimistolle, mitä me halutaan. Sitten, no, ketä me halutaan, eli ketkä on ne asiakkaat, ja sitten se viimeinen osa siihen mukaan. Joo. Eli tämä on niinku se tärkeä pyhä kolminaisuus tässä niinku ihan siinä ensimmäisessä briefivaiheessa. Joo. Sitten jos mennään vähän pidemmälle, niin on hyvä toki määrittää se, että minkälaiset esimerkiksi budjetit on ja se budjettivalinto esimerkiksi kuinka paljon rahaa on käytettävissä siihen markkinointiin, määrittää sitten sen, että kuinka monta kanavaa sun kannattaa lähteä tekemään. Että kannattaako sun olla pelkästään siellä paikallislehdessä, kannattaako sun pelkästään tehdä sitä Facebookissa, sitä markkinointia, kannattaisiko sulla mennä TikTokiin, vai kannattaisiko tehdä vaikka sitä Google-mainontaa tai ihan kokonaan optimointia. Että se pitkälti määrittää, että mikä on tavoite, mikä on kohderyhmä, niin sen, että miten meidän kannattaa lähteä liikenteeseen. Joo. Kiitos, Oskari. Kiitos.